niin hemmetin mahtavia työkavereita täällä, että ne on ne, mikä tekee oikeasti tästä Veosta sen the paikan. Tuotannossa me tehdään koestoratkaisuja asiakkaan tarpeiden mukaan, eli meille kuuluu kokoonpano ja sähköistys. Mulla nyt ei varsinaisesti kahta samanlaista työpäivää olekaan. Kun mä ovesta sisään askuttun, niin en mä voi ikinä sanoa täydellä varmuudella, että mitä mä seuraavaksi teen. Tää on omalla tavallaan tämmönen niin kuin toinen koti niin sanotusti, että täällä on kumminkin vietetty niin paljon sitä omaa aikaa töitten merkissä. Niin se on ehkä se, että minkä takia täällä viihtyy, että kun se vaihtelee se työ niin paljon, ettei sun tarvitse olla linjastolla vaan ja laittaa sitä yhtä ja samaa ruuvia koko ajan kiinni.